August 2016. Radio Space Adol is now closing down. Thank you and bye bye, dear listeners. Täältä tulee yö. Tämä on Ratsia-yhtye ja kuuntelette Radio Space Adol Internationalia. Taajuudella 13 600 kHz ja 13,6 MHz. Olemme lopettamassa lähetyksemme tältä päivältä. Kiitoksia kuuntelusta ja nähdään ensi viikolla. Raportit ovat erittäin tervetulleita meidän hertenin osoitteeseemme 2 euroa mukaan postimaksuihin.